No niin, se olisi Mumex tässä taas, terve. Morjesta, moi. Mä kuvaan taas samalla setillä kuin se hukkakaura video oli. Eli mun Sony Xperia Z3 puhelin ja sitten nämä Skullcandy Method kuulokkeet. Jos on mikrofoni tuossa, joku muuten aika hyvä mikrofoni, sori, mä taisin justiinsa puhua siihen. Mutta tämän videon tarkoituksena on niin kuin infovideo ja samalla niin kuin, tai vähän niin kuin tän, niin. Tämä on infovideo, joo. Mä ajattelin, että mä kuvaan näin tässä pihalla. Kotopihassa oli vähän kivempi kuin tuolla sisällä. Elikkä tosiaan Pokemon Go on tullut juuri tänään, julkaistiin tuossa aamusta. Ja mä latasin tosiaan sen ja mä oon jo level 2 sieltä, että mulla tulee sitten videota, mutta mä ajattelin, että mä en kuvaa siinä ihan aluksi syystä, että siitä on nyt tosi monella YouTubettajalla. Se on vähän niin kuin ihan turha se tehdä ja se alkuun ei siinä ole mitään ihmeellistä. Mä ajattelin, että mennään yhdenkin välissä kuvaamaan, vähän tutkii paikkaa ensin siitä tätä lähiseutua. Mä tiedän, että tuolla Ylistaron kirkko, niin siis mähän asun Isoskylässä. Ylistaron kirkolle matkaa joku 8 kilsaa. Siellä on Kymi kirkossa. Infopiste, siinä on joku muistomerkki, Pokestopit. Se on niinku ainoa, mitä mä tiedän siitä. Mut siis tosiaan lähitulevaisuus. Siitä piti puhua. Miksi mä haluan puhua Pokemon Go:sta? Sorry. Mun YouTuben lähitulevaisuus on sellainen. Clash Royale vähenee todella dramaattisesti. Todella dramaattisesti. Sori Clasheri rakastajat. Farming Simulatorista teen varmaan vielä FS15 yhden videon. FS17 siirryn heti kun mahdollista. Ja sillä tulee video, en tiedä yhtään sanoa kuinka paljon katsoa nyt. Se riippuu aivan kuinka paljon, että kuinka paljon se nyt on sitten erilainen peli, kuinka se tulee modeja. Ja näin. Ja siitä tulee sitten kyllä niin kuin, niin. Maatalousvideot tosiaan tulee siihen malliin, kun on sitä maataloustöitä. Ja niin, Pokemon Go tulee uudeksi CS:stä, en tiedä, että tuleeko. Sori, mä tuolta kutittiin, niin varmaan mikrofoniin otti käsi siinä. Ja semmonen, ei tässä oikein muuta erikoista. Mä kuvaan varmaan nuo Pokemon-videot, sitten mulla on chest mountti tässä vatsalla. Ja sitten kännykkä on niinku siis siinä vatan edessä, että mä kuvaan varmaan sillä lailla sitten tuolla kun menee kaupungilla vaikka tai jossain. Näyttää vähän häröltä, mutta minkäs teet. Olikohan mulla vielä muuta. Mä teen nämä, jos mä alan tekee V-logia, sitäkin on kyselty, että mä alan tekee V-logia. Niin mä alan ainakin, ja tarkoitus olisi tehdä, tulee toki pidempiä videoita ja teille varmaan tyylisempää, mutta on koko ajan toisaalta puhumista, mutta ei ole niin paljon asiaa, mutta eipä mulla ikinä ole niin. Super paljon asiaa, että paskapuhettahan se on päässyt. Siis millä tarkoitan, niin kuin, että välillä menen pois aiheesta ja sitten niin itse aiheesta kun puhuu, niin pääasiat tulee niin kuin, niin mä puhun niin pitkästi helposti. Sanotaan näin, semmonen mä. Ja mun auto pitäisi maalata muuten uudestaan. Aika paljon, eli konepellissä on siis. No mähän olen jo jonkin verran maalannut, eihän tästä nyt saa mitään se vaan. Tää tarkennan nyt yhtään tää. Tarkentaa. Ei se vaan, kuulla näy videolla, mutta siis mä oon noita jotain korjannut, ne olis pitänyt lokatakin silloin. Ja siis tää on paljon kiveniskemi, onhan tää nyt jo, kun tää on 00 vuoden, kun tää auto on. Tämä fiksaus meni ihan päin. Miten se saisi näkyä tähän videoon? Näin. Tuo fiksaus meni ihan päin jotakin. No, fiksaukset on mennyt vähän päin mettä. Mutta se joskus ehkä, tai sitten mä en tiedä, onko se oikeasti niin kallis, onko se niin vaikea tehdä itse. Siis eihän se vaikea tehdä itse, eihän sitä tarvitse kuin peittää semmoiset alueet, mihinkä ei maalia halua, mikä on sikäli kova homma. Mutta renkaat on hyvä peittää vaikka muovipussit siihen, semmoiset isot rengaspussit tai joku. No, muovihommat käyttää paljon sanomalehtiä ja teippiä, maalarin teippiä vaikka. Näin, mutta siinä on se homma. Se pitää olla jossain hallista, jossain tuulettomassa tilassa tai semmoisessa sikäli ilmastoitu mieluiten, joo, koska maalaa. Että toki maski pääsi kuitenkin ja näin, mutta siis silleen, niin. Sikäli meillä olisi nyt kompurahan saisi sitten, meillä on se pistoolikin, millä saa maalia ja maaliruisku. Mutta pitää katsoa. En tiedä, paljonko se maksaa sitten maalauttaa, kun sitten mä en taas tiedä noita hiomisia. Ja tarvitseeko sitä kuinka paljon hioa, voiko ton vanhain maalin vaan jättää sinne alle.
että jos mä hioisin vaikka nämä huonot kohdat, kun ne on ihan repelöiset. Ja sitten, niin, pitääkö siihen silti laittaa joku pohjamaali? Luultavasti. Ainakin maalipinta pitää olla tosi puhdas. Luultavasti pohjamaali pitää kuitenkin. Joo, kanoni. Mutta siinä olisi tämä infovideo, vlogi, jotakin, Kanevan tulevaisuusvideo. Toivottavasti tykkäsit tällaisestakin videosta. Toivottavasti mulla ei ole kamera ollut ihan liian likillä naamaa. Koska mä oon kuitenkin tehnyt tää kamera vaan tässä omassa kotelossansa. Ja tämä mikrofoni, tämä kuulokkeiden johto ei meinaa ylettyä kokonaan. Ja tiedä kuinka nuo linnut, että kuinka epäonnistunut tää video nyt on. Mutta painakaa te peukkoa, jos tykkäsit, ja kommentoikaa. Oliko tämä nyt sitten ihan paska video? Haluatteko multa lisää vlogia ja tällaista vähän aina silloin tällöin päivitys? Muuten 10 tonni tilaajia on pian täynnä. Ja siitä tulee spesiaali. Mutta se spesiaali on salaisuus. Se ei tule olemaan mitenkään niin kuin tosi jännittävä se merenjähdys. Mä en tee mitään hullua bensihyppäätä tällaista. Mutta se on semmonen, mitä mä veikkaan, että muut teistä ei ole tehnyt. Tai kukaan teistä ainakaan katsojista. Ja veikkaan, että YouTubessakaan videoita siitä ei ole ihan hirveästi ainakaan, jos on. Että semmonen joku jänne on tulossa. Mutta ei siinä mitään. Meitä se kiittää ja kuittaa. Se olisi moikka, moi, moi. Morjes.